Viime videolla. Niin kaverit, nyt on uuden kauden aika. Mutta eiköhän se tämäkin juttu selviä ajan kanssa. Poistetaan. Ja muita uutisia. Ninjat pelastivat jälleen kerran Ninjago Cityn moottoripyöräjengiltä nimeltään Garmadonin pojan. Joo, kuulitko siitä? Parin korttelin päässä. Hullu juttu. Yli 300 jengiläistä on tuomittu Kryptoriumin vankilaan ja jengin johtajaksi epäilty Ninjagon prinsessa Harumi on yhä kuulusteltavana. Olispa kiva olla ninja. Ota iisisti, roskan mestari. Vuoro alkoi justiin. Tylsää! En jaksa tätä! Kutsuu. Kutsuu miksi? En sanonut mitään. Hän kutsuu. Joko hän puhui? No, ei hän sano yhtään mitään. Ilmankos häntä sanotaan hiljaiseksi. Ei, en usko! Päällikkö, varotaan! Olet vapaa! Nyt vapauta minut! Silti tekemistä riittää. Isäsi ja veljesi salasivat totuuden sinulta. He pelkäsivät voimiasi. Sinussa virtaa ounien ja lohikäärmeiden veri. Sinulla on valta luoda ja tuhota. Kerro, miten? Wu opetti aiemmin ninjoja. Sinäkin voit löytää oikean voimasi. Pimeän voiman. Ja sinä saat sen, kun poistat esteen, joka on ollut ihan aina tielläsi. Ihmisen, joka aina estelee sinua. Poikani. Niin. Mikon. No, tuokaa hänet. Ei tarvitse. Hän tulee itse. Oli typerää tulla tänne! Tule esiin, isä! Olet muuttunut. No samoin. Mä en halua taistella. Kaikki näkevät Garmadonin pojan löylytyksen. Jääköön eloon.
että näkee isänsä vallan. Kokoa joukot. Lähdetään aamulla kaupunkiin. Saa uuden keisarin. Keisari Gon! Roin.